Carrega su pelo. Pontare. Pontare su pelo! This planet is toxic. Closing heaven to conserve oxygen. Minä se täällä vaan taas. Tule vittu. Oho, enpäs huomannut. Huotaa tälläin uusi pelotteluvideo. Kuunneltiin tossa Halloweenia ja... Niin, ensin voitais aloittaa hyvien Halloween-juhlien. Aloitus on koristelu. Hyvä, se lähtee, tarvii verta, mutta... Jonas, minä unohdin ostaa tekoverta. Niin, se varmaan jää tekemättä. Niin no, Joukohan se sitten keksi, että käytetään ihan oikeeta verta. Kyllä. Ai ai ai. Ajattelin minä sinun vuoksesti. Ja sitten tehdään tällä hieno hahmo, pelottava. Ja nyt näytetään sitten Jokon kanssa teille jotain ihan oikeeta. Kaikkien hyvien juhliin kuuluu kans tarjoulu. Niin mulla on tällainen pata. Sit kun on kumminkin juhlat, niin ihmiset haluu joo. Niin laitetaan vähän voita. Seuraavaksi tehdään tällainen spookkinaama tähän. Todella. Nää lehet on tällaisia kurpitsan värisiä. Niin näistä saa tehtyä vaikka tällaisen lehti. Niin joo, totta. Anteeksi, mä en huomannut teitä siinä alussa. Että... Niin joo, pahoittelut vielä tosiaan, että mä en teitä siinä alussa huomannut ollenkaan. Että se nyt meni vähän perseen. Tää huuto nyt. Ja nyt siis... Kauhutarinat. Kauhutarinat. Tyttö heräsi yöllä siihen, kun hänen äitinsä kutsui häntä alakertaan. Kun hän lähti kävelemään, veti hänen äitinsä hänet huoneeseen ja kuiskasi... Nyt nukkumaan. Kun kävelin... kotikaupungini katuja pitkin minua vastaan käveli miehiä. Joskus he olivat joskus nuorempia. Scanning perimeter. Kun tytön vanhemmat sanoivat tytölle, että jos häntä alkaa pelottaa, hän pitää laittaa käsi pöydän alle, jotta perheen koira nuolee sitä. No illalla häntä alkoi pelottaa, hän meni kylvyhuoneeseen ja nuoli koiran kättä.
kakkua kuivaa. Niin joo, toden totta. Tässä tää nyt taulu ja eiköhän näillä vinkkeillä saa ihan hyvät kekkerit aikaiseksi, että ei muuta kuin eteenpäin ja ei muuta kuin pelottelemaan kaikennäköisiä. Täältä tänne ja...